ruokakerma, laktoositonta ruokakermaa, joka laitetaan tuohon joukkoon. Ne on mustapippuria ihan kyllä, ja suola on se, joko tavallista tai perisuola, että ihan kumpi vaan käyty oikein hyvin. Molemmat käyty siihen helposti. Oikeastaan kalalla tuon eri suola on minusta ainakin paras. Maistuu ainakin hyvin ja ei tarvitse niin paljon sitä suolaa. Aivan. Ei mitään liikoa suolaa laittua, se on ihan selvä asia. Täytyy vähän rajoja pitää siinä, että paljon sitä laitetaan. No niin. Eli mitä mä oon tänne laittanut tämän kerman. Sitä ohjeessa taitaa olla 1 desi, mutta sitä voi laittaa sinne vähän enempikin ihan maun mukaan. Ja tässä on ideana se, että kun nyt laitetaan nämä kalat sitten samalla kertaa tänne kannun päälle, tai näiden perunoiden päälle, niin tätä ei sitten enää sekoiteta tässä, että näitä kaloja ei upoteta tänne. Ja sitten nämä kalat kypsyy tässä, kun pannaan kans päälle, niin ne hautuu kypsäksi samalla sitten. Ja sitten laitetaan vielä tuohon siikaperuna päälle, mutta on hyvin yksinkertainen, kuten nämä siikaperuna pannu on alaisen. Aina on tuo kalan laittaminen on. Ja pantuu vielä kyllin siihen päälle. Juuston nimi on pippuriseos, mutta tähän käy yrtti juusto tai sitten voi laittaa jotakin maustamatonta tuorejuustoa ja laittaa itse, jos on omia yrttejä, niin niitä ihan maun mukaisesti. Ja valkosipulia voi laittaa, jos haluaa semmoista vähän valkosipulista makua. Ja sitten jos haluaa vielä semmoista oikein täräkkyyttä, niin siis tuoretta siliä vähän sinne. Mutta ei liikaa, ettei mene se kalan maku sieltä pois. Se on ihan totta. Kalahan ei pelkää mitään makua, ei mitään mausteita. Kaikki käy kalalle oikein hyvin, että se pitää muistaa. Mutta kaikkea kohtuudella. Jos laittaa liikaa mitä tahansa, niin pahaltahan se maistuu silloin. Että kalan maku pitää jäädä siihen ilman muuta.